No niin, hyvää iltaa. Me ollaan tässä Jyväskylän uudessa Podimekassa Ironialla. Käytiin vetää vähän eilisen glykogeenin voimalla tuossa iltareeniä. Vähän pumpattiin olkapäitä ja hakattiin hanskaa siinä. Ja Munakas oli pyytänyt vähän yhteenvetoa tuosta eilisestä ja fiiliksiä. Niin eilen ruoka vei voiton miehestä, että Tappion katkeraa kalkkia tässä joutui nielemään, mutta ei voi mitään. 13 500 kaloria se jäi illalla, kun sit loppu veto ja virta kesken. Että se ehkä se illan megapizza oli vähän vikaa teki, koska meillä molemmilla oli aika hyvin virtaa sen 10 tonnin jälkeen vielä. Ja lähettiin jo voittaja-asentolla liikenteeseen. Puolet pizzasta napaa, niin se junttas niin paha jumi, että siitä ei toivottu. Joo, kyllä se näin pääsi käymään, että se lihamestari oli aivan väärään paikkaan ajoitettu, aivan vääränlainen ruoka tuohon, että ensi kerralla, jos semmoinen joskus tulee, niin tietää todellakin paremmin, että mitä kannattaa syödä, milloin kannattaa syödä ja mitä ei kannata syödä. Ja tässähän sillä pakkiksella oliko se Kiivi vai joku sanonut, että näitä ei pidä luovuttaa, että kyllähän sitä pitää peilata, että illalla oli sellainen fiilis, että ei vittu enää ikinä, mutta nukuin yö yli ja tänään on fiilis ollut ihan loistava, niin sitten miettii, että miksi ei. En tiedä saanko seistä enää kaveria 3. kertaa tähän, mutta saattaa olla, että joskus yritän vielä uudestaan, saattaa olla, että ei. Se jää nähtäväksi, sanotaan näin tässä vaiheessa. Että kyllä tää niin älytöntä on, ja kuten tuossa kommentoikin aikaisemmin ketjua, että jos minä lähden, niin seuraavan kerran mietin tuon oman osuuden huomattavasti tarkemmin, että kun nämä aikaisemmat kerrat on ollut vähän niin kuin wingmanina, tultu vähän siivellä, niin jossittelun varaa on jäänyt, että tietyillä ratkaisuilla olisi ehkä päästy jopa aikaisemmin parempaan lopputulokseen, mutta se on aina jossittelu. Joo, ja kyllähän tuon ajankohankin voisi miettiä, että näitäkin on ollut tässä dietillä monta kuukautta, niin se ei välttämättä vatsalakun kannalta ole mikään optimaalisin tuommoiseen haasteeseen. 10 tonnia nyt käy se vaikka pystymme tästä, mutta tuo 15 on oikeasti, vaatisi vähän reeniä alle. Kyllä joo, se 10 tonnia, se on helppo. Se on oikeasti helppo. Mutta se 10 ja 15, niin se väli, niin se vaatii miettimistä. Kyllä mä uskon, että se on tehtävissä, mutta vaatii töitä. Kyllä se ihan oikeastaan. Seinä on tullut 12 tonnissa aika lailla vastaan. Eilen sillä varttia vaille 11 juostiin sivaa ja vähän kuohukermasta ja punaista maidosta ja jätkistä piltelöä, mutta en ole pystynyt juomaan sitä kuin 3. Sitten tein univoiton. Kyllä. Mutta hei, eiköhän me paketoida omat treenit, hörpitään palkkarit ja jatketaan kohti uusia pettymyksiä Leukarinnassa vai kuinka? Juurikin näin, että dieetti jatkuu tästä ja katsellaan joskus syömishaasteita myöhemmin uudemman kerran. Jes, ei muuta kuin kiitoksia ja morjesta moi!